ihan täynnä vaan niinku paperia ja ulostet ja kaikkea. Ja sit ei siinä vaiheessa mä saavutin itse tietoisuuden. Et kuka voisi unohtaa Kanye Westin Ramirenttiä? Ja sit se vaan nousi ja nousi ja nousi. Mä sanoin, mitä, ootko menossa tekemään jotain kattorempaa? Meillä oli semmoinen ehto, että meidät pitää kantaa reppuselässä sinne lavalle. Tää on sellainen festari, missä saa olla oma itsensä ja myös maksimoida sen oman potentiaalin. Me tultiin sit taas tuolta puolelta. Sori, kun mä paljastelen noit slotteja, niinku, missä noi reijät on. Okay, I've accepted my fate. I'm jumping out this plane. And it's gonna be alright. Flow Festival 2024. Täällä ollaan ja nyt selvitetään, että millainen meininki täällä on näin juhlavuonna, koska Flow täyttää 20. Hei vaan Jampo. Hei Katri. No mikä on fiilis sun Flow-keikan jälkeen? Yllätti nuoren yrittäjän kyllä. Toi oli suosio. Entä tää kulunut vuosi 24 isommin? Semmosta, että mitäs tää kaikki nyt olikaan. Pitkään meni pää kolmantena jalkana, että jos sais harrastuksesta ammatin, ja nyt kun on ammatimies, niin ehkä vähän sitä tasapainoa, mitä on, kuka mä oon henkilönä ja mitä mä teen siviilis. Tälle ei oo juostu niin päätä pahkaa. No minkälaisia havaintoja sä oot tehnyt? Mä haluisin kesämökin niin paljon. Voi olla, että mä muuttaisin sinne jopa täyspäiväisesti. No mitä sulla on vielä tässä tänä vuonna tulossa? Mä oon synnyttänyt tämmösen alter ego. Oikein pinnistin kovaa ja synnytin, mutta mä en kerro siitä mitään. No nyt on mystistä. Joo, mä oon vähän mystinen nykyään. Aura plus 5 miljoonaa. No tässä festari ympäristössä, kun ollaan täällä mystisen henkilön kanssa, niin mikä on sellainen juttu, mitä sä et oikein tehnyt festareen? En oo ollut bajamajas kuksimassa. En oo ollut. Nuorena poikana kerran yritin. Ja sit se oli Blockfest, ja sit se oli sille ihan täynnä vaan niinku paperia ja ulostet ja kaikkea. Ja sit siinä vaiheessa musta tuli itse tietoinen tyyppi. Ja se ei ollut tunnelmallinen oikein, et ei ja siinä vaiheessa mä saavutin itse tietoisuuden. Ja oli silleen, että mä oon romanttinen mies. Mun piti olla mysteerinen, bro. No moi Evoja! Moi! Mikä sun ylipäänsä on sellainen flow-suhde? Mä oon ollut flows oikeesti tosi monta vuotta. Jep. On niinku rakkaussuhde. Jep. Mulla on rakkaussuhde flown kanssa. Mä koen, että on sellainen festari, missä jotenkin saa olla oma itsensä ja myös maksimoida sen oman potentiaalin tavallaan, että sit voi tuoda tänne aina isommin jengiä, myös varsinkin kun tää on tässä Helsingissä, niin on sit helpompi myös infrastruktuurillisesti tuoda jengi festoille, kun on itse Helsingistä kotosi ja itse asiassa asun tossa noin, niin sielläkin kannalta on ihan kiva tulla tähän takapihalle. Eli tarvii kotona käydä. Niin, no itse asiassa mä menen tuossa kohta käymään viemässä koira ulos. Ja sä tänä vuonna pistit pystyyn Abenaya Creative Housein, oman levyyhtiön siis, niin mikä meininki sen kanssa tällä hetkellä? Superhyvä meininki siis. Tää on ollut ihan mielettömän siisti. Mä sain sen ensimmäisen artistin, JM. Ja on ollut upeeta myös päästä näkemään sitä, että millas se on myös tehdä sitä taustaduunia, mutta myös niinku olla toiselle tukena. Et musta tuntuu, että silloin kun mä aloitin, niin mulla ei ollut juurikaan ihmisiä, ketkä olisi ollut mun tukena. Niin nyt on jotenkin tosi siistiä silleen vähän parannella sitä omaa sisäistä lasta ja sitä omaa lasta, joka ei ole ehkä saanut sitä tukea, pystyy olemaan sitä, se tuki jollekin toiselle, niin se on mulle tosi tärkeää. Musta tuntuu, että mulla on ollut koko ajan sellainen, niin kuin, että näin tämän pitää mennä. Ei! Tää on mun levyyhtiö! Me voidaan tehdä tää ihan miten me halutaan! Oletko sä ollut monta kertaa Flowssa? Tää on varmaan 6. kerta ainakin. En oo taikavuos. Tää on mun 2. kerta. Mä en ollut koskaan aikaisemmin. Mä oon ollut kerran vaan. Varmaan 5 Flowta tullut raidattu. Tää on nyt mun 2. vuosi. Ja mikä oli sellaista, mikä sai sut palaamaan uudestaan? Artistit. Ja koko itse asiassa niin kuin vaan tunnelma. Ihmiset.
siis niin paljon inspiroivia ihmisiä ympärillä. Mä tykkään tästä fiiliksestä, mikä täällä on. Täällä on musta upeasti pukeutuneita ihmisiä ja totta kai hyvät artistit myös. No mulla on täällä mun libanonilaiset ystävät, jotka on ollut Flown vakiokävijöitä, niin sen takia mä oon täällä. Tän tunnelman takia. Siis mä yleensä ostan liput niin kuin jo ennen kuin mä edes tiedän, ketä esiintyjiä täällä on. Miltä on vaikuttanut tähän mennessä? No tosi kiva. Täällä on tosi semmosia vähän niin kuin piilotettuja lavoja, mistä fiilaan tosi paljon. Ne on tosi hauskoja.5 liters of hard work, a dash of violence. Don't think when you're up there. Try and let go and be in the moment. I think as soon as you start thinking, you'll create a barrier. Try and learn your craft to the point. Work hard, learn the songs, beat the songs, forget it all, run, just be yourself. I just want to make people feel like they're part of something, themselves. Part of the universe, part of the community, whatever. What are you going to say your feature? Thank you. Flow Festival, lakes, weird fish food, wonderful chocolate, good cartoons, and beautiful people. Thank you very much. On Flow, päivä 2 ja pari juttua Flowsta. Tämä on siis juhlavuosi ja Flow Festival on startannut vuonna 2004. Festarin nimi Flow syntyi kuvastamaan Helsingin sen ajan henkeä ja virtausta, flowta, ja myös edistää eteenpäin katsovaa ja kansainvälistä kaupunkikehitystä. Flowssa on näiden vuosien varrella esiintynyt vaikka ketä kotimaisia artisteja ja myös ulkomaisia supertähtiä. On ollut Lana Del Reyta, on ollut Kendrick Lamaria, Kanye West, Arctic Monkeys, Florence and the Machine. Mulle yksi sellainen oma flow-kohokohta. Ja myös silleen ylipäänsä mun kaikista näkemistä keikoista yksi semmonen tärkeä kokemushetki on ollut Frank Ocean Flowssa 2017. Se oli maagista. Sen lisäksi, että Flow on houkutellut ulkomaisia artisteja, niin myös paljon ulkomaisia kävijöitä. Mä bongasin kansainvälisistä arvioista, että Flowsta on sanottu muun muassa näin. Euroopan taskukokoinen Coachella. Sitten on kehuttu myös ei-musiikillista tarjontaa, ruokailua, keskusteluja ja taidetta, jotka täydentää tämän Flown viikonloppukokemuksen. Ja sehän on, mitä monesti puhutaan, että Flow on se paikka, mihin ihmiset panostaa erityisesti pukeutumiseen. Mutta toisaalta se saattaa luoda myös jollakin painetta, ja mä oon nähnyt myös jossain keskusteluissa, että joidenkin mielestä Flowsta on liikaakin tullut jotenkin semmoinen näyttäytymispaikka. Mutta toisaalta se voi olla myös sellainen paikka, jossa jotenkin kaikki sun sisällä oleva semmoinen ekstra pääsee ulos, ja sä voit kanavoida sen kaiken niihin Flow-asuihin. Ehkä. Ja sitten let's go. Hei vain Goldilocks. Hei vain. No miltä tuntuu nyt sun flow päälava keikan jälkeen? No ei pysty oikein sanoen kuvailemaan. Tää aamu oli semmoista vuoristorataa, että meikähän siis about 8 tuntia sitten vielä pyyttäs. En ole ihan varma, että niinku, miten tää tästä kulminoituu, mutta ihan uskomatonta. No miltä susta tuntuu tässä vaiheessa artistiuraa vetää tollanen keikka? Kun minä olen aloittanut biisin kirjoittajana, että minä olen nähnyt, kun minun kirjoittamia kappaleita vaikka esitetään päälavalla tai jotakin muuta. Että se on ollut ehkä semmoinen ensikosketus. Se tuntuu hullulta, että nyt muutama vuosi myöhemmin on siellä myös itse artistina. Vuodessa on kerännyt tapahtua niin paljon, että on ollut keikkoja Milanossa ja Islannissa ja nyt Suomessa ja jotenkin ihan käsittämätöntä. Ei pysty niin kuin sanoin kuvailemaan, että viedään kyllä Pohjois-Karjalan likkaa tässä isolla meiningeillä. No miten sä kuvailisit itseäsi 3 sanalla? No artistina minä sanoisin, että minä olen aika semmonen glamour-henkinen, että minä aina pitää olla hyvä glam. Eli minä haluan aina, että biiseissä on tarina, minä haluan, että minun lookissa on tarina, lavashowissa on tarina. No siis niin, no arki minähän on hyvä, minä olen niin kuin semmonen Rötvä-Liisa. En tiedä, onko toi niinku missään muualla käytössä, että siinä on niinku aika iso kuvaaja. Onko sulla jotain sellaisia
kiinne kohti tai konkreettisia unelmia, mitä sä tavoittelet sun artistiuralla? Minä haluaisin ehdottomasti tehdä semmoisen kunnon niin kuin Euroopan kiertueen, jos sen jopa maailman kiertueen. No sitten totta kai kaikki tommoset muutkin niin kuin semmoinen, että olisipa ihanaa, jos äiti voisi jäädä eläkkeelle, että voisi itse niin kuin tavallaan ostaa äitille mersun ja äiti voisi jäädä eläkkeelle. Terve, eikä sulu? Terve, terve, terve. No miten sulla on tää festarikesä 24 mennyt tähän mennessä? On mennyt tosi hyvin, on ollut tosi isoja keikkoja ja semmosia, ja isolla kokoonpanolla ja niin kuin, kyllä se on niin kuin semmoista vaihtelua ollut tosi paljon, mutta silti on ollut kova meininki. Mua kiinnostaa hirveästi, että nyt kun on EG-sulu ja orkesteri ollut tänä vuonna lavoilla, mistä tohon on lähtenyt idea? Miksi sä oot halunnut toteuttaa tän näin isosti? No, kyllä se on niin kuin silleen, mä oon kattonut paljon jotain James Brownin videot, missä on niin kuin silleen, iso meininki ja kaikki niin kuin, niin mä sen vois kokeilla kerran ainakin tällaisen jutun. Ja sit kun mä oon huomannut nykyään ihmiset ottaa paljon pois bändistä asioita, niin mä oon silleen, että mä voisin vaan lisää. Jep. Niin sit se on silleen, että siinä näyttää isot futisjoukkueet. Veikkaat sä, että ihmiset, jotka tulee keikoille, niin ne tietää, että okei, että nyt tulee eeppistetti, vai että ootko saanut palautetta, että joku on tullut ja yllättynyt silleen, että aa okei, että eikä sulla live on tällaista? On paljon myös semmosia, esim. Tää festari mä uskon, että tulee, tää on niinku aina se, mä sanon tää ja Ruissi, niinku, ne on yleensä ne festarit, missä mä eniten saan silleen, että kuka tää ihminen oikein on ja silleen, että niinku, vaikka siellä on myös semmosia tosi paljon, jotka tietää, mutta silti siellä on myös semmosia, jotka ei tiedä niinku, tippaakaan, ne on silleen, okei, mikä tällainen juttu on. Niin sen takia mä oon tosi innoissani tästä festarista silleen. Joo, joo, joo. No mites Flow silleen ylipäänsä, ootko itse käynyt täällä? Mä oon onks tää mun eka? Joo, mun eka festari, mä hyppäsin Aitoja yli joskus 2015 tuolta. Mä muistan, oli Major Lazer. Mä tulin just Ranskasta takas tälleen. Seuraapäin mun friendit sanoi, mä olin just alkanut koulu, mä muistan. Friendit sanoi, että hei, tuolla on toi artisti ja näin. Me hypättiin Aitoja yli. Seuraava vuosi me tehtiin sama juttu, me tultiin sit taas tuolta puolelle. Sori, kun mä paljastelen noita slotteja, niin missä noi reijät on. Niin, me tultiin tuolta puolelle ja sitten silloin oli Stomzy. Joo. 2016. Sen jälkeen kyllä mä 2018 olin katsoa Kendrickia, silloin en hypännyt Aitoja yli, joten joo. Mikä on sellainen juttu, mitä sä et ole ikinä tehnyt festareilla? Nyt tuli vaikea, mitä mä en oo? Jep. Tapellu. Festare en oo ikinä. Moi Enni! Moi! Kuinka monta kertaa sä oot ollut Flows? Tää on mun 15 kertaa. Mitkä on ollut jotenkin semmoset kaikista eeppisimmät keikat, mitä sä oot nähnyt Flows? Ehkä yksi kaikista parhaimmista on Chic ja Nile Rodgers. Sitten Grace Jones oli kerran ihan sairaan hyvä. Sitten kuka voisi unohtaa Kanye Westin Ramirenttiä. Se oli eeppinen. Kanye West nousi keikan aikana semmoselle Ramirentin raksa kohokkeelle. Ja sitten se vaan nousi ja nousi ja nousi. Mä sanoin, että mitä, ootko sä menossa tekemään jotain kattorempaa? Ja sitten jossain vaiheessa se pysähtyi ja sitten se tyyli itki siellä autotuneen kanssa. Se oli hienoa. Okei, hän kävelee kohta meitä vähän. Ei kävelekään. Mut mä oon kuullut, että Diplo, silloin kun se on ollut esiintymässä täältä muutaman kerran, niin sit se on aina kaivannut jonkun ison possen suomalaisia bilettäjiä Flowsta ja mennyt niiden kanssa jatkoille. Okei. Joo. Sit mulla on tullut vähän FOMO. Moi Shorty, miten menee? Moi. Miltä tuntuu olla täällä Flowssa? Miten meni sun Flow-keikka? Meni erittäin hyvin. Ensimmäistä kertaa pääsi esiintyä Flow-festareille. Jäi tosi hyvä fiilis. Kumminkin ollaan kotikaupungissa, niin Kotikenttäetu, joo, yep. Joo. No, onko sulla jotain sellaista hyvää flow-muistoa tai tarinaa, minkä sä voisit jakaa? Joo, mä joskus nuorempaa hypännyt noista aidoista, mutta se oli joskus sitä aikaa. Joo, sitä on ollut tapana. Mä oon kuullut tällaisia tarinoita. Mut nyt esiinnytään, niin on tässä edistytty. Miten ylipäänsä tää vuosi 2024 on sua kohdellut? Erittäin hyvin. Tuntuu jotenkin, että vuosi vuodelta mä pääsen niinku isompaan leveliin ja nyt ollut erittäin iloinen kaikista saavutuksista. Mä älysin vasta tänä vuonna kunnolla, että oikeasti mä pystyn elämään täällä jutulla, tietysti. Ja vielä hyvin, tietysti. Niin se on motivoinut mua tosi hyvin. No mikä sua inspiroi artistina? Esimerkiksi tää uusi musa, mitä viime aikoina on tullut Suomessa, on ollut tosi erittäin hyvää. Et Suomen soundi on nyt, mä oon huomannut, että we international now. Niin kuin jos miettii soundia. Jotenkin musta tuntuu, että nuoret on päässyt valtaan nyt. Että ne on vähän niin kuin overtakenut, koska Suomi on aina jotenkin tuntunut siitä, että old head kontrolloi liikaa. Mut nyt se on silleen young people have the voice, you know. Niin kuin ihan kaikissa genreissä. Kyllä. We are the press. Eiks niin, että sä oot ollut joka ikisessä Flowssa?
Kyllä näin on päässyt tapahtumaan. Toi on todella eeppistä. Miten Flow on muuttunut tässä 20 vuoden aikana? No on se sitten alusta tietenkin, kun oli siellä PR-makasiinilla. Se oli ennen pieni klubitapahtuma, mutta se sitten tultiin vähän tänne Itä-Helsingin suuntaan, Kallioon. Ja sitten löytyi se koti täältä. Ja kyllä tätä on niinku siis se the place to be. Että toi niinku kaasukello on niinku, musta kiteytyy niinku siihen. Jep. Jos mietitään Flow-kävijöitä, niin onko tavallaan tänä päivänä Flow jotenkin kävijäkunta kuinka samantyyppinen kuin mitä se on ollut silleen 20 vuotta sitten? Onhan se siinä mielessä muuttunut, kun tämä on laajentunut ja tästä on tullut paljon paljon isompi ja ehkä myös kaupallisempi, mitä se silloin alkuun on ollut, ehkä vähän marginaalimpaa ja muuta. Niin, no tästähän tuli vähän ne hipsterifestari sitten jossain vaiheessa, jolle vähän nyt ilkuttiinkin, että siellä ne vaan niin kuin pukeutuu hassusti ja näin. Sitten heidän perässään sitten se kävijäkunta on laajentunut ja täällä käy niin kuin paviksia, että se ei ole enää niin vaan tietyn genren porukka, mitkä täällä nyt käy. Että tää on kaikille. Hei vain, Karri Koira. Hei hei, Katri Norlin. Mä mietin hampurilaista juttu. Mä haluaisin päästä syömään hampurilaista. Mä meen kohta sit, kun tää haastelu on ohi. Se on hyvä. Kaikki toteuta on sun unelmat. Milloin oot ollut Flowssa esiintymässä ekaa kertaa? Ekas Flowssa mun mielestä. Oliko se 2004 vai paljon se oli, kun se oli siellä VR-makasiineilla. Mm. Oltiin siellä Rudolfin kanssa. Siellä oli kova meno. Ollaan kyllä oltu tosi monessa Flows. Jep. Miten sun näkökulmasta Flow on muuttunut tässä 20 vuoden aikana? No, olihan se nyt ihan erilainen juttu silloin. Nyt tää on enemmän semmoinen festari, että täällä voi olla tietyllä tavalla siis suuremman yleisön suomalaisiakin artisteja enemmän esiintyy, mitä ei ehkä aikaisemmin ollut niin paljon. Kasvanut sillä hyvällä tavalla mun mielestä. Jep. Onko sulla jotain semmosia jakamisen arvoisia tai kivoja Flow-muistoja? Mä en muista nyt mikä vuosi se oli. Se oli joskus 2014. Meillä oli semmoinen ehto, että meidät pitää kantaa reppuselässä sinne lavalle koko ton kentän läpi, mikä tossa on, siitä, niin kuin siitä tiivistämältä sinne lavalle. Ja se oli kyllä kivaa. Porukka ihmetteli, että mikä juttu tää on. Sitten siinä tuli yksi semmoinen järkkärityyppi tuli sanoa, että te ette pääse tänne näin. Kun me mentiin niin kuin siihen backerin ovelle, tai sen lavan taakse siihen niin kuin ovelle, sitten se oli, että joo, ette te voi tulla tänne, mistä en niin kuin noi kaikki kulkuluvat ja tällaiset. Ja sit yksi tyyppi, joka kantoi meitä, niin se alkoi raivoa ihan täysin. Se oli niinku täällä myös juontajana, se alkoi raivoa ihan täysin sille tyypille ja sitten päästiin sisään. Se oli hauska muisto. Kiitos paljon, Karri Koira. Kiitos. Tää on virallinen tervehdys. Näkemiin ja kiitos ja kuulemiin. Sehän on Flow-päivä 3 ja vielä jengi jaksaa muun muassa eilisen Fredagenin jälkeen, joka on tuntunut monille olevan se tämän Flown kohokohta. Miten sä kuvailisit tätä Flow-festivaalin tunnelmaa? Siis tää on aivan uskomaton. Kun täällä on jotenkin semmoinen tosi rento tunnelma. Sitten täällä on ihana kattoa ihmisiä. Musta tää on jotakin sellaista, ihan kuin olisi jossakin muualla kuin Suomessa, mutta hyvällä tavalla. Paljon supeja ihmisiä, ihan tullut mennä, hyvää musiikkia. On se kokemus siitä, että sä saat olla täällä aivan rauhassa, oma itsesi, ja siis ihmiset on niin kauniita täällä, silleen niin kuin, että sä vaan katot jengiä ja jengi on silleen pistänyt parastaa, kaikki näyttää upeilta. Ja ihmiset, jotka täällä on, niin on jollakin tavalla musta out of the box, että on rohkeampia ja semmoista, mitä mä toivoisin, että mä näkisin enemmän meidän katukuvassa. No Flow Festival täyttää nyt 20 vuotta. Mitä sä sanoisit, että on ollut sellaisia käänteen tekeviä hetkiä festarin historiassa? No tietenkin sen festarin niin kuin perustaminen silloin 2004 on totta kai se tärkein. Aikoinaan, kun tämä festari tuli, niin sehän alkoi luoda tällaista ja omaa tällaista niin kuin urbaania niin kuin kaupunkikulttuuria ja musiikkikulttuuria. Ja tavallaan teki asioita niin kuin toisella tavalla, kun oli vähän niin kuin totuttu. Toinen niin kuin juttu, kyllä se jatkuva muutos. Jokainen festari aina vähän erilaista tarjontaa ja jatkuvaa niin kuin uuden luomista. Monet ihastelee Suvilahteen festarisijaintina. Mikä sun mielestä sitten taas Suvilahdesta tekee erityisen festarimiljöön? Tämä on upea tämä niin kuin arkkitehtuuri, että tämä on niin kuin aivan niin kuin itsessään niin kuin taideteos. Ilta-aikaan tähän niin kuin muuttuu aivan omaksi niin kuin todellisuudekseen. Et tässä niin kuin yhdistyy tämän kaupungin niin kuin parhaat ja kauneimmat puolet tällaiseen niin kuin luovuuteen. Hello Artemis and welcome to Finland. Hello, thank you for having me. How are you right now? I'm really good. I'm in that weird 1.5 hours before a show. My whole life flashing back before me, before I go out there. And no, I'm really excited. I've never been to Finland before, or Helsinki. How is it like 2 minutes before you go on stage? 2 minutes I've like accepted my fate. It's like, I don't know, I haven't been skydiving, but there's a point where you're up in the plane where you have to just go like,
okay, I've accepted my fate. I'm jumping out this plane and it's gonna be all right. 2 minutes is usually, I'm chilled, I'm confident, trying to get into character. Yeah. How's your year been so far? Yeah, it's been pretty wild year for me. It's been a blur. I would say about 10 months ago, I didn't have 100 fans, but I'm having the time of my life. I Like the Way You Kiss Me has obviously been a huge hit, great song. What do you think is it about the song that makes people resonate with it so much? It's obviously quite a catchy melody, but I think the lyrics are just like quite brutally honest. It's definitely quite horny, but I think people are like resonate with the fact that I'm just saying something quite honest and funny. Well, what does the song mean to you? I think, not to sound like too pretentious, but like the over-sexualization of the lyrics, and like I'm being really horrible in the song, but I'm kind of like satirizing like a guy that like no one should want to be, just playing this like very toxic individual. But it's like tongue-in-cheek. It's very like overpowered at a festival to have that song, like, but you can basically guarantee that like everyone is going to pop off at the end of my set because of that song. So I'm very lucky. What's something you've never done at a festival? Never have I ever stage dived. Ooh, at a festival. Maybe. I'm quite an impulsive person, and I just haven't felt that impulse just yet. And when you think about the future, what kind of dreams do you have for your career? I want to be like the biggest alternative pop artist in the world, and sometime in the next 5 years. Kiitos Flow Festival 2024. Jos oot ollut paikan päällä, niin mitkä on ollut sun Flow-kohokohdat? Ja nyt taas kohtaa myös kiitos koko festari kesästä, koska meidän osalta tää on tänä vuonna tässä. Mut mä haluan ehdottomasti tietää, että mihin festareille meidän pitää mennä ensi vuonna. Mistä sä haluat nähdä festarisisältöä? Kerro kommenteissa. Niin jatketaan.